Nyt ois aamukahvit juotu. Ei muuta kuin ideana olisi lähteä madaltamaan. Siellä on vähän tilaa kaikissa kaarissa. Vanhat coiloverit. Pitäisi lähteä säätämään minttiin. Ne voi olla vähän junahtaneet. Saa nähdä mitä tästä tulee. Pitää rasvaa ja huoltaa kaikki. Eilen aloitettiin jo yhdellä. Otettiin irti, testattiin. Pistiin hyvää tikkiä. Nyt sit loput. Sitten tuolta. Heitetään varmuuden vuoksi tänne yksi jalkkopukki alle, kun toi meidän tunkki sattuu välillä vähän omin päitsien laskemaan. Joo. Se on siinä hyvä. Nyt ois rengas irti. Sitten pitäisi lähteä säätää. Katsotaan. Sen saisi ottaa suunnilleen 2 sormea alemmas. Suunnilleen ton verran mitä tos nyt on varaa. Katsotaan mitä tulee. Nyt on koiran luu irti. Sitten ei muuta kuin alapää irti ja katsotaan jos me päästäis sitä säätämään. Sitten otetaan yläpään pultit irti.
Mulla on tämmönen 110 newtonin momenttivarsi, millä voi pulttipyssyllä lyödä ihan huoletta renkaat täysiä kiinni. Niin tehdäänpä näin. Siellä on nyt tommonen yhden sormen mentävä rako. Annetaan sen jäädä, niin saa alusta ihan vähän joustaa. Vaikka se nyt on niin jäykällä kuin se pystyy, mutta jos tulee vaikka joku töyssy, niin jätetään sinne tosiaan toi yhden sormen mentävä rako. Tommonen olisi lopputulos. Yksi pikkurilli mahtuu sinne väliin. Että aika hyvä. On putsattu tosta vähän kierteitä. Ei muuta kuin mennään öljyymään ja rasvaamaan ja sitten pistetään alle. Ei se kädellä pyöri ainakaan. Tuota jos saatais avaimen liikkuu. Tästä me lähdettiin liikkeelle. Ja tässä me ollaan. Aikas hyvät tuli. Elikkä rengas tuli pikkusen kaaren sisään kaikkiin kulmiin. Aika hyvä. Saa nähdä, että raapiiko pahasti. Jos raapii liian pahasti, niin käytetään sitten vähän korkeammaksi. Jäykistetään alustaa vielä enemmän. Mutta tää on tältä erää tässä. Tuli ihan kiva. Ja sen verran, että saako sen laskea